siitä tulee juokseva hirvi tonne kentälle sellainen, joka ottaa meille vähän tämmöstä pelitilannekuvaa. Juokseva kameran jalka. Juokseva hirvi. Kameran jalka oikeestaan juuri. Se on oikeestaan parempi. Onko tiukka? Ei, tää, ei pikkusen voi kiristää. Ei, vaan niin tiukalle kuva. Sielu siellä. Ottaa mikkiin tässä vai? Joo, sinä ei oo tota, se ottaa kyllä ääntä, mutta sitä me ei niinku niinkään. Sä voit rauhassa... Niin voit rauhassa kiroota. Joo, hyvä, että se niinku... Lähettää. Lähettää ja kiroota. Ei, tää ei mennä tuoppuri tiukille. Lähetä ne hermoiden ne. No niin. Se. Tota, minä tulen laittamaan vähän ennen peliä sen sitten päälle, niin ei turhaa. Joo, ja sä toteat, että se toimii. Niin. Käy vaan. Noin. Painaako? Ei. Hyvä. Mikä tää näyttää? Tää näyttää nyt tota... Sä näytät eroottiselle. Niin, mutta mikä tää näyttää? Se näyttää se, mutta tosi laajaa kuvaa, niin kuin näin. Joo. Elikkä semmoisen parin kolmen metrin matkalta melkeinpä kaikki taltioituu, mitä tapahtuu. Hienoa. Se on niinku siinä kalan silmä linssi. Joo. Hienoa. Yes. Hienoa. Se on hyvä. Sillä laittaa. Nyt Honkalasta koko kuva. Ja vaan...